Moi vaan kaikki! Musta on hetken kulunut mitään, koska mun ääni on ollut ihan super pois. Ja silloin ei paljon videoita tehdä, kun kuuluu vaan semmonen Nyt mä oon kuitenkin back in business, yeah! Ja tällä kertaa mä oon testata tämmöstä vähän outoa kauneusniksia. Eli mulla tuli vastaan semmoisessa ihan paikka kuin demi.fi ja vielä siellä keskusteluiden puolella tämmönen ohje, että niinku, miten tehdä semmonen mustapäinen poisto aine tai semmonen kuorinta. Mä päätin testata sitä nytten. Ja tässä on myös teille se. Ja mä en oo siis koskaan ennen testannut tätä. Että tää on ihan tämmönen. Tästä näette, että kannattaaks vai eiks kannata. Eli siis mitä tähän tarvitaan? Maitoa. Mulla itselläni on ihan perusrasvatonta maitoa. Sitten yksi liivatelehti tai liivatejauhetta. Meiltä ei liivatelehteä löytynyt. Mä otin liivatejauhetta. Eiks nehän sama asia kuin niin aja? Ja jos käyttää liivatelehteen, sit pistetään niinku yksi kokonainen ja sit tosta pistetään puoli teelusikallista. Mä tarkistan se vielä tosta purkista. Sen lisäksi tarvitaan 2 mukia. Tuommoista lämpöä kestävää. Tai no sen toisen ei tarvii oikeastaan kestää lämpöä, mutta sen toisen tarvee. Ja pari lusikkaa. Aloitetaan sillä, että pistetään tämmöiseen tyylikkääseen mukiin vettä jonkun verran, kylmää vettä. Mä itse pistin sitä noin puoli desiä ehkä. Sitten tänne kylmään veteen pistetään se liivatelehti tai se liivatejauhe sekaisin. Eli tällaista mulla on. Ja sitä pistetään siis puoli pikkulusikkaa. Onks tää nyt teelusikka? Joku ton verran. Tää näyttää ihan sokerilta. Tulikohan sitä tarpeeksi? No pistä vähän lisää vielä. Noin. Ja sit jätetään se siihen pariksi minuutiksi. Seuraavaksi otetaan maito. Tää onkin kauhean täynnä. Ja pistetään sitä 1 ruokalusikallinen tonne mukiin. Voi hitto, kun tämmöstä on täydestä vaikea kaataa. Noin, onpa sitä tosi vähän. Ja seuraavaksi pistetään tää mikroon. Ja mä toivon, että se ei pala tai mitään. Kun maito on tullut mikrosta, silleen, että se on tosi kuumaa, semmoista, että ei pysty juomaan kuumaa, niin sit pistetään tää liivate sörsseli sinne. Tästä onkin tullut tämmöstä tosi jäykkää. Mä vähensin täältä vettä jonkun verran. Nyt tätä tosiaan. Hyi hitto, millaista tää on. Jök. Tää on tämmöstä löllöä. Sinne vaan ja varmaan pitää vähän sekoitella. Noin. Eli nyt tää sit laitetaan naamaan. Tää on oikeasti löysää vielä, mutta tossa lukeekin, että tän pitäisi niinku kovettua sit. Mielestäni haisee ihan palanemaidolla. Mut tosiaan, tätä nyt levitetään nenään tohon. Tai niin missä onkaan sitten mustapäitä. Mä ite pistän nenään. Yeah. Eli hemmetistä tätä pystyy levittämään. Oli varmaan ihan oikea sen takia. Eli mä otan ainakin ihan sormella vaan. Noin. Nyt kun tää on levitetty, niin nyt pitää venata noin. Tää rupaa heti kovettua näköjään. Pitää venata noin 10 minuuttia, että se on kovettunut. Ja sit se revitään pois. Eli nyt tosiaan tää on ollut mun naamassa joku 10 minuuttia. Että todellakin kovettus, vaikka mä ehkä vähän epäilen, että se on niin että se kovetu. Ja tää tuntuu todellakin siltä, että ne näppylät ja kaikki muutkin, koko nenä lähtee irti. Musta tuntuu silleen, että mulla on semmonen Michael Jackson nenä, jotenkin nenä mennyt silleen. Kyllä tiedätte silloin possunenä silloin, kun sitä leikeltiin. Ja muutenkin
Mutta oi kauheeta, tän kanssa on vaikea puhua. Ja vielä vaikeampi hymyillä. Mutta tosiaan, nyt taas sit tarkoitus niinku repii siukaleina. Sellaisena riekaleina, suikaleina pois tästä. Ja katsotaan miten mä onnistun. Tossa on ainakin ihan selvä tämmönen suikalekohta. Tai sit ei. Tuolla on. Eli oi. Toi on ihan koitan teippiä. Tää lähteekin näköjään tosi pikkupaloina. Oi. Eli nyt mä sain ne kaikki niinku nypittyä pois. Ja oikeastaan se ei lähtenyt sellaisena liuskoina. Mut ehkä se johtui tosta, mä käytin tosiaan sitä semmoista raemaista, tai mitä se nyt on, niinku pulverimuotoista liivoteainetta, enkä sitä liivotelehteä, ehkä se olisi lehtimuotoisena niinku lähtenyt sitten. Ja nyt huomaa, että mun nenä on ihan kirkkaan punainen, mut se on tosi pehmeä myös. Ja semmonen niinku, että oikeasti tuntuu siltä, että niitä mustapäitä lähti. Ja sit jos tuntuu, että se ei oikein lähe, se liivoteaine, niin sit kannattaa vedenkaa, niin se lähtee tosi helposti. Ja vedenkaa kannattaa muutenkin, vaikka se kaikki lähtisikin, koska sit tulee semmonen tosi pehmeä. Ja mä vielä pesasin tällaisella, tää on niinku tarkoitettu mustapäille, tällaisella puhdistusaineella. Ja pistin sit aikaista paljon rasvaa siihen, koska mulla on ainakin kuivun enää tosi paljon. Tällainen oli tosiaan siis tää mustapään poistoaine, vai miksi sitä nyt voi sanoa, liivotemaitomössö. Ja mä oon ihan yllättävän tyytyväinen tuloksiin ja niinku tuntuu, että niitä oikeasti lähti ja nenä tuntuu tosi sileältä. Paitsi nyt kun laittoi meikkiä, niin jotenkin se punaisuus edelleen paistaa läpi. Et varmaan täytyy varautua siihen, että sit on hetki naama tai sit se niinku hoidettu kohta aika punainen tämän jutun jälkeen. Mutta tosiaan suosittelen tätä ainakin niillä, kenellä on mustapäitä esimerkiksi nenän alueella ja silleen. Ja suosittelen sen jälkeen rasvaamaan nenän ja kädet. Siis kädet kuivuisi tosi paljon, kun sitä meni niihin, vaikka mä pesin sen heti pois. Niin kunnolla. Ja tää kannattaa ehkä toistaa kerran 2 viikossa tai 3, koska kuitenkin on sen verran tujuhoito. Innostutteko te kokeilemaan tätä? Entä onko jotain muita outoja kauneusjuttuja, mitä olette joskus kokeillut tai mitä olette harkinnut kokeilevanne? Bye! I dream a little dream of you, to be with you.